enää olla pitkästä aikaa vlogin parissa. Tää on aika jännittävää, koska mä oon pitkä aikaa kuvannut ja julkaissut vlogia, koska mä oon pari vlogia kuvannut. Ja mä en ollut tyytyväinen niihin, koska mä en ollut kuvannut pitkää aikaa enkä julkaissut, niin sit siinä oli jotenkin tosi iso kynnys. Mutta toivottavasti tää nyt pääsee YouTube-puolelle. Mä tarvitsen kuvaa parin päivän sisällä, koska mun päivä kuuluu paljon semmoista, että mä en pysty kuvaamaan esim. Koulua. Tänäänkin mulla on kahta erilaista koulua kahdessa eri kaupungissa, aika jännittävää, eikö? Ja mä ajattelin vähän updateaa teitä, koska tässä on tapahtunut aika paljon siitä, kun viime kerralla on puhuttu. Niin tänään we are spilling the tea. Tietysti tuo sanona, tuo on ihan naurattava, mutta niinku I love it. Mut joo, mä nyt luon itselleni kulmat tässä. Oh yeah. Ja te saatte kattoo. Nauttikaa. See what it makes. Wasted and worry. All it does is just bring. Niin ongelmiini. Mitätön, mitaton, rikkinäinen riimi. En mä pyytänyt, et syntyisin tänne. Tyynyn alla sormet. Tässä on nyt joku 20 minuuttia ennen kuin pitää lähteä. Niin nyt mä katsoin, että mitä ruokaa mä otan mukaan, koska mä lähden nyt ja sit mä tuun joskus myöhään illalla takaisin. Niin ja mä syön vasta 10:00 ja 10:00 mä oon jo menossa, joten mä sen mun kaikki ruokani jälleen. En ainakaan kotona. Mut joo, katsotaan nyt, että mitä mä otan mukaan. Mun pitää ainakin kaupassa käydä, koska... Tai siis myöhemmin päivässä, koska ei mulla niin paljon ruokaa. Tässä on mun... Tässä on mun outfit of the day. Mustat varkut, nilkkurit, keltainen paita. Yes, bitch. Joo. No niin. Tästä ei varmaan kuule. mulla ei ole nyt menopeliä tietystä syystä, niin It's my life again. Sain just ton kokeen tehty ja nyt mä tulin tähän. Kirjasto on tää tämmönen hengailuhuone, niin syömän aamupalaa, rotskuu ja pantskuu. Ja sit mä vähän rupean editoimaan, koska mä jätän koneen tänne, niin okei. Te miettii, mitä mä koneelle teen, koska mä eikö kantaa koko päivää sitä tuolla laukussa. Kävin hakemaan mun ruuat. Nyt mä en lämmittää ne. Tää koulun mikro on vähän retro, niin mua aina epäilyttää käyttää tätä, mut... Noni, bon appetit. Raijuustoa, paistijauhelihaa ja pataattia. Saa nähdä, miten menee alas muuten ilman ketsuppia. Mä vihaan kuivaa ruokaa yli kaiken. Onko mitään kuivempaa kuin vanha jauhelihaa? On tää kyllä kätevä tää kamera, kun tässä on sitä kääntyvää näyttöä. Niin mä en tiedä, milloin tää oot zoomannut. Nyt mä oon ulostautunut koulusta. Tuo oli tosi hyvä klippi, mutta mä oon menossa kouluun. Toiseen kouluun, lähin koulusta meidän kouluun. Jee. Valmennuskurssille Helsinkiin. Lääkistä haluaisin mennä opiskelemaan, niin nyt mä valmennaudun siihen, että mä pääsin kouluun. Mut joo, minä lähtee. 10 minuutin päästä. Täällä on tosi tämmönen sumunen ilma. Hirveä. Ainakin lumet sulaa. Ja täällä on lämmin. Selviydyin. Juna tuli just Pasilaan. Selviydyin tänne asti. Kävin Pasilaan Nassalla R:llä. Puolet asiakkaista oli hirveässä kännissä. Oli ihan jees. Ei. Ja nyt mä kävelen tässä koulua kohti. Jee. Yeah. Vapauteni koitti. Nyt mä lähden suunnistamaan. Mä en tiedä kuuleeko sitä mitään, mutta tonne johonkin ravintolaan me mennään. Iskankaa. Huomenta.
Mä en eilen kuvannut mitään sit, kun mä tulin himaan, koska mulla oli niin paha olla. Tai siis se oli ihan huippumatsi, ihan törkeä hyvä fiilis. Väringi vaan voitti mun mielestä, mutta se oli ihan törkeän kivaa katsottavaa. Ja niin sit kun me tultiin sieltä, niin mulla oli niin pitkä päivä, että mä vaan väsitti ihan liikaa. Niin mun särki päätä, koska mulla oli jäänyt päänsärkyherkkyys, niin sitten oli ihan hirveä hedari ja paha olla. Niin sit kun mä tulin himppaan, niin otin vaan vaatteet pois ja hyppäsin sänkyyn ja aloin nukkua melkein heti. No mä rupeen nyt. Oho. Mut siis, mä rupeen nyt katsoa vähän mitä mun pitäisi syödä tänään ja siivoon tän mun huoneen, koska jälleen kerran kaos on saapunut Hannan huoneeseen. Ja heippa! Tänään on taas uusi menopeli käytössä. Mä en ole vielä ajanut tätä, herran jumala. Oh my god, oh my god, oh my god. Kattokaa, mä selvisin. Ajo meni tosi hyvin. Tää on ihan huippuauto, tää on niin uusin, tätä on niin jees ajaa. Halleluja. Jees, vikakoe tehty. Tänään nyt on ihan viimeinen koe, koska mulla on vielä yksi Ussan kurssi tekemättä. Mutta mä en ois luipaillut sen siitä, että mulla on jäänyt niin paljon kouluun pois mun sairaalakeissien takia. Eka oli ykkösen syksyllä ja toka oli sitten ykkösen keväällä, mistä mulla jäi tosi paljon pois. Niin mä nyt sitten, mä haluan tehdä 3 vuoteen, niin mä sitten teen tosi hirveän vauhdilla nämä kaikki kurssit, niin saan tehtyä. Mutta nyt on hyvä fiilis, yksi koe enää jäljellä. Ja sitten nyt on mennä aamupalalle. Mä tulin just kotiin. Jes. Kello on nyt 10:30. Vau. Wow. Joo, hampale. Nyt. Sitten mä otan hiilariksi tällaista puuroa, kun mun alkoi tehdä mieli, niin tää on ihan jees. Tässä on mun aampala. Tää on se aampala, mitä mä syön, jos mä syön aampalaa, koska aina mä en ehdi. Niin tässä on 3 valkuaista, 1 keltainen. Mini-luumutomaattei, mikä mini-kirskkaluumutomaattei, no niitä. Kiwi ja puuroa ja sitten tätä puuron kanssa ja mun pilleet. Tämä on varmaan 10. kerta, kun mä pysähdyn tähän, koska mä en saa tätä kohdistettua kunnolla, mutta ehkä mä nyt näen kokonaan. Ensimmäinen mainittava asia olisi se, että miksi mä en aja mun autolla ja että missä mun auto on. Niin auto ei ole tällä hetkellä. Mä ajoin tämän viikon. Viime viikon tiistaina kolarin. Siinä Keimolan portin kohdalla motarilla ajoin toisen auton perään, koska se teki kierrotuksen. Siinä oli ruuhkaa ja se tuli niin yllättäen, niin mä en ehtinyt pysäyttää. Niin me ollaan ihan okei, ei käynyt mitään vakavaa. Auto vaan meni ruttuun ja nyt pitäisi hommaa uusi. Niin nyt on vähän vaikeet, kun mulla on niin paljon menoja, niin mä en pääse kulkemaan millään, mutta kyllä tää nyt siskomautolla, kuten eilen mentiin ja juna kulkee ja kunhan pääsis täältä vaan niin kuin kaupungille, niin sitten onnistuu, mutta joo, että semmoista. Okay. Nyt mä jatkan tän mun Ussan kurssin tekemistä, niin nähdään pian. No niin, nyt on ruoka-aika ja mä sain koulutut tehtyä, niin nyt mä editoin hetken.
mulla on tässä nyt se vähän yli puoli tuntia aikaa, niin käytän sen tähän hyödyllisesti. Sitten töihin. Okei, mitäs tää Suomen kevät on? Kattokaa. Yhtäkkiä vaan alkoi sataa lunta, kun täällä on satanut vettä koko päivän. Mutta mun pitää kohta lähteä töihin, niin mä ajattelin, että mä jättäisin tämän vlogin tähän. Mulla on vielä yksi asia, minkä mä haluaisin jakaa teidän kanssa. Ja se löytyy täältä. Tämä. Mä pääsin Demiin, tai no siis, tää on Demin tubelehti, mutta Demin toimituksen tekemä. Ihan huikeeta siis. Mulle tehtiin niinku kokonainen aukeama mun jutulle. Kattokaa. Tää tehtiin sivun. Siinä se on. Minä ja mun tarina. Oh my god. Kun siis mä tein sen aivotulehdusvideon, niin se sai ihan sikana niinku huomiota, että sen tuli tosi paljon näyttökertoja ja niinku kommentteja ja kaikkea. Mut en olisi ikinä uskonut, että musta tehdään lehtijuttu, siis ihan huikeeta. Mä oon niinku, en voi tarpeeksi kiittää teitä ja mä puhuinkin jo mun IG-storissa siitä, jos te seuraatte, niin te näette sen. Mutta haluaisin vielä täällä kiittää teitä, että kiitos. Kiitos ihan törkeästi. Siis tän näköinen lehti. Käykää hakea, jos aloitte lukea. Ihan huippu. Mulla ei ole mitään muuta sanottavaa tähän blogiin. Toivottavasti tykkäsitte katsoa. Meikä lähtee nyt töihin ja siinä ei ole enää mitään kuvattavaa mulla. Toivottavasti teillä on hyvä päivä ja toivottavasti tykkäsitte ja nähdään ensi videossa. Heippa! Sä voit katsoa meidän edellisen videon tästä ja sä voit tilata meidän kanavan tästä.